Mun nimi on Anna-Mari Österlund ja mä opiskelen Porin yliopistokeskuksessa nyt 5. vuotta. Opiskelu yliopistotasolla on aika itsenäistä, eli paljon tehdään silleen, että annetaan joku tehtävä ehkä luennolla tai näin, mutta sitten se toteutus tehdään yksin kotona, että sä oot itse vastuussa siitä opiskelusta, että ketään ei tule kyseleen sun perään, että oletko tehnyt tai et tehtäisi niin kuin sillä tavalla, että jotain tehtäviä, että aika paljon semmoisia niin kuin laajoja kokonaisuuksia ja itsenäisesti niitä toteutetaan. Lukion ja yliopiston suurin ero on tietysti varmaan se, että siirrytään toiselta asteelta 3. asteelle ja opiskellaan korkeakoulussa, niin se taso on tietysti luonnollisesti vaativampi ja lukioissa tehtäväkokonaisuudet on varmaan pienempiä, että täällä tehtävät on yleensä laajempia ja monipuolisempia, mennään syvemmälle asioihin. Opiskelu on aika lailla sellaista, mitä mä odotinkin. No, itse asiassa kauheasti ei ollut silleen mitään semmoisia konkreettisia odotuksiakaan, että toki sen pääaineen suhteen ja näin, mutta siitä opiskelutyylistä ei varsinaisesti ollutkaan mitään sellaista ennakkokäsitystä. Itsenäinen opiskelu on sitä, että sun tarvii itse lähteä selvittämään, että mitä vaikka jossakin tehtäväannossa vaaditaan. Että sulle ei anneta tarkkaa, että vastaat tähän kysymykseen, vaan se tarkoittaa sitä, että sulle annetaan joku aihe ja sun tarvii itse lähteä selvittämään, että miten sä lähdet sitä toteuttamaan ja sä oot itse vastuussa siitä. No, yliopisto-opiskelussa haastavinta on varmaan se suurten tietomäärien omaksuminen, eli sun tarvii ihan hirveitä määriä tietoa käsitellä ja prosessoida sun päässä ja oppii etsimään tietoa ja käyttämään sitä tietoa. Et se on varmaan se haasteellisin. Ja opiskelut on sujunut ihan hyvin, että toki se on aina välillä haastavaa ja väsyttävää ja näin, mutta se on myöskin hyvin palkitsevaa. Eli kun sen työn tekee alusta itse, niin sitten kun sä oot saanut jonkun valmiiksi, niin sä oot oikeasti tiedät, että sä oot itse tehnyt sen ja päässyt siitä asiasta niin kuin jyvälle ja näin, niin se tuntuu aina hyvältä.